Moi kaikille, mun nimi on Tintse. Mä oon Twerkin ammattilainen Helsingistä. Tää kurssi on suunnattu teille ihan kaikille. Tää on avoimen tason kurssi, mikä tarkoittaa siis sitä, että sä voit osallistua tälle kurssille, mikäli sä oot twerkannut aikaisemmin, tai jos et sä oo ikinä twerkannut. Tää kurssi tulee tarjoamaan teille kaikille jotain. Sä voit myöskin sukupuolesta, iästä, koosta, etnisestä taustasta, kaikesta riippumatta osallistua tälle kurssille ja nauttia ja pitää hauskaa. Tämä kurssi eroaa sillä tapaa mun ensimmäisestä kurssista, että mun ensimmäisessä kurssissa me opeteltiin twerkin perustekniikoita, pidettiin niillä hauskaa, leikittiin rytmillä. Nyt tämän kurssin aikana me tullaan oppiin twerkin perustekniikoita, me tullaan kertaan niitä aiemman kurssin tekniikoita sekä myöskin lisätään vähän haastetta niihin tekniikoihin, mutta me tullaan saman tien hyödyntämään niitä koreografiassa. Eli me opiskellaan tekniikkaa ja sen jälkeen me saman tien otetaan se muuhun liikekieleen messiin. Tässä kurssissa lisänä mä oon myöskin halunnut tarjota teille lämmittelyharjoituksen sekä venyttelyharjoituksen joka kerta mun vetämänä. Eli sä pääset lämppäilemään ja venyttelemään joka kerta minun kanssa. Koreografiaa opeteltaessa on se hauskuus, että sä pääset myöskin käyttämään kaikkea muuta sun kropassa kuin niitä perustekniikoita. Sä pääset myös ihan eri lailla fiilistelemään sitä biisiä ja mä lupaan, että sä tulet saamaan ihan mieletöntä nautintoa siitä, kun sä opit vaihe vaiheelta ja viikko viikolta sitä koreoa pidemmälle. Ja se koreografia tulee sun lihasmuistiin, sä alat muistaa sitä paremmin. Sä pääset fiilistelemään ihan eri tavalla biisiä. Ja sä myöskin saat semmosia sarjoja, liikesarjoja sun kropalle, mitä sä pystyt hyödyntämään kaikessa muussa. Mä lupaan, että tää kurssi tulee tarjoamaan sulle paljon hyvää fiilistä. Tää tulee tarjoamaan sulle paljon hyvää energiaa. Mä lupaan myöskin, että sä tuut hikoilemaan ihan sairaan paljon tän kurssin aikana. Sä tuut oppiin perustekniikoita sekä myöskin vähän haastavampia tekniikoita. Mä lupaan, että sulla tulee soimaan Baby-biisi päässä seuraavat 4 viikkoa. Ja mä lupaan, että sä opit tän koreografia. Mä lupaan myös, että sulla tulee olemaan ihan sairaan hauskaa tämän kurssin aikana. Ja mä toivon, että sä pystyt nauttimaan enemmän sun kropasta. Mä toivon, että sä pystyt hyväksymään itseäsi tämän kurssin jälkeen eri tavalla ja rakastamaan itseäsi aivan eri lailla. Twerkki on ihan superhauska tanssilaji. Se rentouttaa, se voimaannuttaa. Mä lupaan, että se tuo sun kroppaan erilaista liikekieltä, mitä sä et ole välttämättä muissa asioissa ehkä tehnyt. Tai muilla tanssitunneilla vaikka tehnyt. Mä lupaan, että tää tanssi tulee viemään sut mukana. Mä oon ihan sairaan fiiliksissä tästä 4 viikon valmennuksesta ja mä toivon näkeväni mahdollisimman monta teistä mun kanssa tanssimassa tän 4 viikkoa. Mä tuun olemaan tosiaan sun messissä koko tän 4 viikon ajan ja mä haluan nähdä sun kehityksen. Eli tuu mukaan tanssiin mun kanssa. Mä oon ihan superfiiliksissä tästä kurssista ja toivottavasti säkin oot. Ja mä haluan haastaa sut lähteä nyt rohkeasti messiin mun kanssa tanssiin. Eli 4 viikkoa mä tuun olemaan sun messissä tän koko ajan.